videon tarkoitus on vähän näyttää tätä vauhdinottoa vipukirveellä. Otetaan aivan varren päästä kiinni. Toisella kädellä täältä terän juuresta. Tämähän ei paina tässä yhtään mitään. Annetaan vähän enempi vauhtia ja se nousee aivan kuin itekseen tähän ylös näin. Tällä lailla. Kädet liukuu yhteen ja tämä on se lähtöasento. Varsi on pystysuorassa. Ei mitään täältä eikä mistään muualtakaan kehon kiertymisiä, vaan tästä näin. Ja sama tässä. Tähdätään, että osutaan puuhun. Varren päästä kiinni. Ja tyvestä heilotetaan pystyasentoon ja näin. Ja nyt tästä lähdetään ottamaan vauhtia. Nykästään suoraan alaspäin. Ei taivoteta näin. Ei rasiteta selkää ja vatsalihaksia, vaan suora nykäisy alaspäin. Tästä lähtee. Se oli halki. Noin. Tää on sellainen 30 senttinen mänty nyt kyseessä. No nyt lopuksi on seuraavaan aivan kesyä puuhaa. Lyödään kuoren kohtaan, tähdetään tuohon puun ytimeen. Silloin öksät ei vaikuta juurikaan mitään. Ja se lähtee. Ja noin. Se meni siinä.